Näytä koti. Mennään koti. Tää on nähty. Viime kerrasta onkin aikaa. Se on ollut Tallinnassa. Ei Tallinnassa, kun... No niin, Pekka, siitä aamiainen käyntiin. Mikä se oli tämän päivän valinta? Ihan mustikka puuroa ja sit kroisantti näin. Ai jäi. Eläranskassa kun ollaan, niin pitää vähän niiden tapojen mukaan mennä. Niin. Näinä. Miten sulla kahvi jollakaan? Ei, mä menin teidän puoleen. Tein mä menin vatsaan sekä. Se on näitä 50 paljon. Hyvä. Tästä päivän käyntiin ja kohta lähdetään. Pohjoiseen päin taas. Joo, kato ne ulos. Ei pohja. Ollaan jossain päin Pohjois-Norjaa, aika pohjoisessa, ja katsottiin, että tää on vähän drone-pätkälöttiä, lunta ja suomalaiset on ihmeessä. Just ollaan päästy lumesta eroon ja ollaan ihan ihmeessä, kun on lunta. Niin, se on seväs tauko. Jossain täällä. Lähdetään tohon ryteikköön. On muuten melkoinen ryteikkö sit. Aika käppyrää puuta. Puuta on. Teiköhän tää.
Onneksi on suojavaruste. Tarttu jalka kiinni. Mikä se tuo? Se on rapu. Lounasmaisemat. Jäämeren rannalla. Mitä se sanoi äsken? Ai mistä? Tää on jäämeren uimisesta vai? Jäämerihan on tunnetusti kylmä, mutta kyllä tässä voisi kohta semmonen niinku rento selkäuinti vetää. katsotaan miten käy. Just kävin uittaas varpaat ja paleli niin paljon ja pakotti jalkoja, että Pekka ei ui tänään jäämeressä. Se on aivan varma. Hän ei meinannu eilen mennä Tenojokeenkaan suoraan saunasta. Nyt hän uhkaa, että hän menee niinku jäämereen. Tää on ihan eri asia. Ihan eri asia. Niin on ihan paljon kylmempi. No. Pelottaa. Kastas nyt ne jalat, niin pelottaa, katsotaan. Eihän se, sehän oli niin päättäväinen äsken. Minkä ollut? Äsken tuolla, että saukko kävi tossa pinnassa. Musta tuntuu, että on nyt varovainen, jos joku valas tulee sieltä. Monni haukkaa. Jos mennään vuoron perään, siellä menet ensin. No mä pääsen pois täällä. No, oliks se nyt siinä? Ei tää nyt kylmää oo. Mut kyllä mä muuten menis, mut kun nää kivet. Siitä vaan kyykkyy. Se lähti. No niin, tämähän on kevyttä harrastusta. Kenkäjalka. Noin. Pekka oli jo ylhäällä tässä vai? Eihän se ollut kylmääkään. Viel kerran. Nyt on jäämeren suitu ja matka jatkuu kohti Nordkappia. Mehän ollaan ihan tässä luonnon keskellä. Tässä on löytöjä ja tossa on... Mitäs siellä on? Selkänikamat. Joo. Noin. Tässä on tällainen anatomian kertaus. Kyllä, kattokaa. Ja sit meillä on myöskin ihmisten luita nää löydetty. Ne oli pakannut sen kaverin tähän säkkiin. Tohon noin. Noin. Ja sitten se vuotien saatossa sit se tuulessa niin ruumit siinä mätääntyi ja tässähän tää on. Kato. Tässä tää Kalle on. Ihan selkeä lonkkaluu. Eks oo? Ne katoo lantio siellä. Noin. Hyvin menee. Hyvä. Täällä. Thank you.
kahville. Ollaan jo Nordkapin tiellä, vai mikähän tää virallisesti onkaan. Tää on se tie, joo. Tää on se tie. Seurataan tossa noin kanssa matkustajia ja tässä on hirveesti noita asuntoautoja ja kaikki on jostain Saksasta tai Hollannista oli toi äskeinen bussi, tossa on Italiasta ja Ranskassa oli yksi motoristi, terve, hello. Niin kuin hänkin esimerkiksi tossa noin. Joo, ja sit oli iso turistibussi lähti just kun me tultiin. Otetaan kahvit ja pullot tässä ja sit jatketaan matkaa tonne ihan päätyyn asti ja sitten me voidaan lähteä jo kotiin päin. Pohjoisempaa ei enää pääse. Ei pääse. 2 tuntia niin sit pitäisi olla siellä Nordkapissa. Ei no. Tossa nyt pitkää matkaa. Sitten meillä on vähän semmoinen hullu suunnitelma, saas nähdä, että toteutuuko. Mennään ajaa yön yli, kun tullaan sieltä ajetaan niin pitkään kuin jaksetaan ja nyt on hyvä keli, niin pistetään teltta pystyyn. Mehän sanoin Samille, että me missään teltas nuku. Taas joku hullu. Niin, joo, katsotaan miten käy. Mut tosi paljon on kyllä nyt liikennettä, kun ollaan totuttu tässä nyt 2 päivää, ettei oikein juurikaan ketään näy missään. Itävallasta, Saksasta. Niin nyt on sit niinku pulinaa tällä tiellä, kaikki menee tonne, mut käy vaan hakemassa avaimenperät ja tarrat ja jääkaappimagneetit ja sit lähdetään puskee takaspäin tonne rantaa pitkin kohti Lofoteja. Ne olisi aika makeata, jos pystyttäisiin vähän iltaa kautta yötä myöten ajamaan, mutta katsotaan mikä on. Meillä on kumminkin 50 mukana, niin katsotaan miten se jaksaa. Ei, se on 1200 niin se pyörä. Sadevehkeitten vaihto. Vähän epävakaista on, tuolla sataa. Tuolla pilvissä sataa. Lähellä ollaan Nordkappi. Tai Nordkappiska me ollaan jossain. Me ollaan nyt Nordkapin kylässä. Sami teki uuden ennätyksen tankillisella. Paljon sulla oli jäljellä joku 0,5 litraa tai joku semmonen? En tiedä, yli 20 litraa sinne meni tankkiin. Ja muistelin, että 370 kilsaa on joskus päässyt. Nyt mentiin 373 vai 72. No, nyt, aika höyrynyt. Pintakaasulla. Tarkka käsi. Saatiin bagels vielä. Joo. Kaveri laittaa 7, eli 10 minuutin päästä kiinni. Mutta jääkää vaan istumaan, me siivotaan. Niin. Kyllä me sit sanotaan, koska teillä on. Kyllä. Matkalla. Ulkona on aika märkää. Kypärä. Sait se kypärän lataukseen. Tossa noin. Joo, hyvä. Siisti paikka. Erittäin siisti.
Se on kai nyt yksi etappi tälle reissulle sitten. Nyt on tavoitteet täytetty. Tännehän me haluttiin. Tänne haluttiin, joo. Ja nyt mennään kotiin, sama reitti. Sama tieto takas. Tuosta on joku ravinteli. No niin, hyvät ihmiset, sanottomaksi vetää, eli tohon suuntaan, kun katsot tohon noin. Siinä on huippuvuoret sit jossain 1000 kilsan päässä. Tän pohjoisemmaksi ei pääse enää. Me ollaan Pekka 1500 kilsaa kotoa tultu pohjoiseen ja meinattiin, että juhlitaan vähän Pekan 50 siitä pikkusen kauempana. Kato, me otin konjakki mukaan, mikä Sami osti. Otas siihen ekaan. No niin. Onneksi olkoon, Pekka. Kiitoksia. Ja ajetaan sitten. Onneksi olkoon. Se on yllättävän hyvä. Kuka liian hommannut? No niin, yöttömän yön ritari. Mitkä tunnelmat Nordcap takana. Ja kello on, nyt tarkastetaan tarkkaan. 9:15 illalla ja aurinko on tuolla. Aurinkolasit tarvii. Me tehdään nyt ruokataukoja. Lennätään vähän droneet näissä maisemissa ja tommonen kiva usva tuolla. Niin on. Sitä ei saa niin pitkään kuin jaksetaan. Ja mulla on vähän semmoinen harras toive, että me saatais joku mukava majoitus tai jotain ja sit nukutaan pitkään ja se on siinä. Joo. Eikö se? Nyt jos ollaan ihan hiljaa, niin ei mitään ylimääräisiä ääniä. Ei kuulu mitään. Vaikka jonkun verran ollaan nyt tässä vuosien varrella tehty kaikennäköisiä reissuja, niin kyllä ehkä taas niin kuin tätä ei ole vielä ehkä koettu. Vaan mitä sanot? Ei oo. Kyllähän tää ainutlaatuista on. Mut sen täytyy sanoa siitä Nordcapissa, siis ihana paikka ja kaikki täytyy sanoa, mut ehkä se on tommonen ikäjuttu kans, mut en tiedä, Samilla oli ehkä samat fiilikset. Kyllä siellä vaan ihmisiä oli. Oli paljon. Niin kun... Vai pitäisikö sanoa, että oli liikaa? Niin. On se, ei se ole enää niinku kivaa tavallaan silleen, mut... Mut hei, me ruvetaan nyt laittaa sapuskaa.
No niin. Anni. Tuossa apuskaa. Siellä on vähän Karjalan piirakoita, chililihapullia ja... Mitä se Pekka meinaa illalliseksi ottaa? Mullakin on Karjalan piirakoita. Se on ohit vaan ne ottaa mukaan. Koskipauhaa. Kerrataan suunnitelma. Nyt kello on mikä? En mä näe kello. Kello on tota... On se yli 12. 20 yli 12. Ja meillä on nyt tarkoitus vetää tän yön yli tosta pisteestä tohon pisteeseen. Ootas. Sieltä tulee bussikin. Yöbussi. Niin me ajetaan nyt toi kilometrimäärä vähän niinku suunnitellaan. Et mukamas niinku 540 kilometriä. Joo. On se aika tiukka. On se tota... Perillä niinku joskus 5 aamulla. Ja kyllä me nyt tehdään sit silleen, että... Terve, tuurin kanssa. Kyllä me tehdään silleen, että... Ajetaan nyt tunti, 2-3 tai jotain semmoista, että hyvä telttapaikka ja käydään nukkuu ja jatketaan huomenna. Niin se olisi. Ajetaan se mitä jaksetaan ja sittenhän se olisi, jos pystyttäis nukkuu sit sen verran kuitenkin, että päästäis aamupäivällä ylös. Sinne Senjalle. Niin ja jatkamaan, ettei menisi ihan koko päivä sitten. Ja Senjan jälkeen, mikä on semmonen nätti kukkula, niin sit mennään sitten Narvikkiin ja Narvikista katsotaan sit köljen mukaan, mitä siellä tapahtuu. Joo. Ja on tää huikeeta kyllä niinku tosta ajopätkästäkin sit näkee, mut siellä se vaan aurinko möllöttää aika ylhäällä. Nyt on vaan toi pien kukkula tossa eessä, mut siellä se möllöttelee ja ei se oo pari tuntia laskenut yhtään. Ei niin, eikä se tosta enää laske. Ei se laske. Se nousee. No niin, kello alkaa olla 2 yöllä. Mikä täällä on joku kaveri, tää on joku teltan kasaaja. Ai jumalauta. Sitä on laitettu teltta pystyyn. Aika hyvä. Joo, se oli nopea kasaus. Tää oli vasta ulkoteltta. Sisäteltta vielä. Joo, ja tähän tässä. Millään raskis nukkumaan käy, mutta kai sit pariksi tuntia pitää oikasta. No niin, hyvää yötä kaikille. Kello on yli 2 ja tää aletaan pikkuhiljaa käymään yöpuoleen. Tää turhaa toi nukkuminen. Niin, no. Ai nyt kramppaa selkä. Mitä onko? Lapa. Viime kerrasta onkin aikaa, se on ollut Tallinnassa. Ei Tallinnassa, kun kysyä. Ehkä se on ihan hyvä, että käydään nukkumaan hetkeksi aikaa. Virossa, Hiidenmaalla vai
missä se oli? Ai niin, oltiin viimeksi. Oltiin 200 teltas, niin. Paljat varpaat vastakkain. Kattokaa nyt, tää on oikein hyvä. Tää on Pekan iso teltta ja... Kaikki oikein hyvin. Täällä on tila. Toivotaan vähän läpi ja huomenna jatketaan ajamista. Niin no. Onks mitään viimeisiä sanoja kolmannesta ajopäivästä? Paljon tuli kilsoi? Joku 600 yli. Yli 600, kyllähän me vedettiin tossa lopuksikin vielä. Kyllä me luulin, että 6,5 varmaan on. Joo. Se voi olla aika... Ja otettiin aika rennosti, pidettiin paussa. No ollaanhan me ajettu semmonen, tai oltu liikenteestä. Monen me lähdettiin 10.30 sieltä kaupasta. Ja me oltu liikenteessä vasta kun 12, 13, 14, 15, 16. 16 ja puoli tuntia. No niin. Se on ihan hyvä. Nyt aletaan nukkumaan. Hyvää yötä. Sitten Pekka poliisin kanssa tekemisissä. On se kyllä. Ajettiin niin kuin kaikki muutkin. Ei nyt se tarkistaa tämän takapenkissä. Se sanoi, että se on hyvin kallista. Vankilaan jää.